Tuo nämä. Terpi ja kyllä sulkee tämän asian. Sieltä niin. Tuo, minnekään tämän ottaa. Tää tuo. Sitten otamme täältä auki. Nyt korkkasimme ruuvin. Sitten älä on rähmäkäpälä tiputa sitä sinne astia. Entä jos ovi? No. Sitten jäähdynnesteiden poisottoa. Nyt kuule, kun sieltä tuli. Hemmeletti. Vankikki kusee. Hemmetin vankikki. Älä pissi! Sammarin paska. Päivä temppuja. Älä nyt kumpia suiski. Nyt lähe. Sillä on maha vaivoja. Elää nyt kuseeksi. Thank you.